Terve vaan. Saatiin tänne V2.fiin testiin Vive Pro 2, eli Viven uusin versio. Ja ennen kuin testaillaan mitenkään tässä enempää, niin unboxataan. Kuten näkyy, niin tää on tää täyssetti. Tai ainakin mä nyt olettaisin tällä tavalla tämän kuvan perusteella. Sehän selviää vasta kun avataan, mutta tästä myydään siis myös pelkästään sitä uutta headsettiä. Mutta pidemmittä puhetta. Ruvetaan availemaan. Täältä näin. Käännetään ehkä jotenkin näin päin, niin nähdään molemmat eri suunnista. No aloitan tästä headsetistä, koska se on tässä tää silmikko kaikista eniten tarjolla. Täällähän se on somasti muoveissa. Nää on eri versioiden myötä aina tää silmikon ulkonäkö pikkusen muuttunut. Mutta tää peruslinja on yhä hyvin samanlainen, mitä ensimmäisessä versiossa. Mitä tästä äkkiä sanois painosta? Yllättävän kevyet. Ei niinku... Semmoinen tasapainoinen fiilis. Sitten, mitä seuraavaksi laatikosta paljastuu? Mennään tänne syvyyksiin. Täällähän on siniseen, tummasiniseen sävyyn sopivat Viven ohjaimet, joissa on tämmönen söpö sininen remmi. Katsotaas. Joo, päällisin puolin tää näyttää aivan samalta Viven ohjaimelta, mitä ensimmäisessäkin versiossa. Mä nyt vertaan siihen ensimmäiseen, koska meiltä löytyy kotoa ensimmäinen versio. Joten siihen on hyvä verrata. Sitten majakat. Näitä on täällä kaksi kappaletta. Niin kuin näkyy, niin on tuommoinen suojatarra eessä. Mä nyt en poista sitä siitä, mutta täältä takaa löytyy virtaliitin USB-liitäntä. Ja sitten tuommoinen kierre. Ja tuolla takana on tietysti aivan samanlainen, jotta sen saa tällä tavalla pystyasentoon halutessaan yhden jalan päälle. Ja täällä on sitten tietysti se toinen kappale. Noin. Sitten on USB- ja DisplayPort-kaapelit, tämmöiset lyhyet, joilla sitten tulee tämä Viven varsinainen linkboxi kiinnikoneeseen. Eli ne tulee tänne perään ja tuonne tulee virrat. Sitten tässä on merkkivalo, keskellä tämä pieni ledi. Ja Vive varsinaisesti tuo silmikko tulee sitten tuommoisen oman porttisakkiin toiselle puolen. Eli samanlainen ratkaisu kuin ennenkin. Tässä oli nyt käytännössä kaikki, mitä tarvitsee oman Vive Pro 2 settinsä pystyttämiseen. Tässä on tää täysi kitti. Ja pistäis täältä ehkä vielä paremmin näkyville. Siinäpä se tämmönen unboxing tällä kertaa ja jatketaan sitten arvostelun kanssa vähän myöhemmin. Morjens!